enemmän heilut. Ihan juu laiskana. Se on myös. Miten se meni pöyreen puolelle, eikä sinne makaamaan sinne kohdalle. Joo. Tämmöllä. Ja sitten häntä ei ole. Se on kyllä paha paikka. Mä en tiedä, miksi se on täällä valmiiksi. Mä en ole paljon näitä. Niin oli.
ajattelin toinen. Mä olin kaikki tehty. Joo, se oli tosi hiekkä, että jotain pikkuja. Ei mullakaan hyvä, että olla. Tuleekin.
käy hiljaa. Hyvä tuolee. Thank you.
auto, mikä ei niin ole ees mennyt silleen tossa. Itse mä pistän ne kaiutteet omaa autoa.